B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, V, X, Y, Z. Ruotsalainen O, Ä, Ö. Minä, sinä, hän, me, te, he. Hei, minä olen Hanna. Minä olen Pekka. Minä puhun. Sinä puhut. Hän puhuu. Me puhumme. Te puhutte. He puhuvat. Puhua, kysyä, sanoa, istua, etsiä, olla. Puhua. Minä puhun. Sinä puhut. Hän puhuu. Me puhumme. Te puhutte. He puhuvat. Kysyä. Minä kysyn. Sinä kysyt. Hän kysyy. Me kysymme. Te kysytte. He kysyvät. Sanoa. Minä sanon. Sinä sanot. Hän sanoo. Me sanomme. Te sanotte. He sanovat. Istua. Minä istun. Sinä istut. Hän istuu. Me istumme. Te istutte. He istuvat. Etsiä. Minä etsin. Sinä etsit. Hän etsii. Me etsimme. Te etsitte. He etsivät. Olla. Minä olen. Sinä olet. Hän on. Me olemme. Te olette. He ovat. Hei, minä olen Hanna. Olen suomalainen. Kuka sinä olet? Minä olen Matias. Olen saksalainen. Kuka
tuo tyttö on? Hän on Li. Hän on kiinalainen. Mitä kieltä sinä puhut? Minä puhun suomea. Mitä kieltä sinä puhut? Minä puhun arabia. Mitä kieltä Oksana puhuu? Hän puhuu venäjää. Kuinka monta kieltä sinä puhut? Minä puhun saksaa ja suomea. Me puhumme suomea. Mitä kieltä te puhutte? Me puhumme japania. Mitä kieltä Mike ja Emily puhuvat? He puhuvat englantia. Minkä maalainen sinä olet? Minä olen suomalainen. Minkä maalainen sinä olet? Minä olen arabialainen. Minkä maalainen Oksana on? Hän on venäläinen. Missä te istutte? Me istumme täällä. Missä Mike ja Emily istuvat? Hekin istuvat täällä. Puhunko? Puhutko? Puhukkohan? Puhummeko? Puhutteko? Puhuvatko? Kysynkö? Kysytkö? Kysykköhän? Kysymmekko? Kysyttekö? Kysyvätkö? Olenko? Oletko? Onkohan? Olemmeko? Oletteko? Ovatko he? Etsinkö? Etsitkö? Etsikö? Etsimmekö? Etsittekö? Puhutko sinä suomea? Puhun vähän. Puhutko sinä ruotsia? Puhun, mutta huonosti. Puhutko sinä ruotsia hyvin? Puhun. Minä olen ruotsalainen. Ai, sitten sinä tietysti puhut hyvin ruotsia. Puhukko Lärski ruotsia? Kyllä, hänkin on ruotsalainen. Puhutteko te hyvin suomea? Ei, me puhumme vielä huonosti suomea. Puhuvatko suomea? Kyllä, he puhuvat jo vähän suomea. Mitä kieltä sinä puhut? Minä puhun englantia. Mitä muuta kieltä sinä puhut? Puhun myös vähän ranskaa.